Jaha, pärjäntää uomu ja vappaa päivä. Vähän katsella nyt polttopuuhommia tässä. Tässä otto tuolta raunion varresta minun vähän viime syksynä, kun tein tuota mehtäurroa tuonne, niin ne tuli vähän puita. Niin yhden puun kuovan tuosta tieuralta, niin pesen traktorilla tän. Perkele. Kävin tappoomassa tänne viikolla, jotta piesisikö tänne, mutta on niin, tuossa on helvetti, niin hermuinen kivi on tuossa, just tuossa ajouran kohdalla. Niin täällä ei oikein, niin tänne ei. Kyllä tätäkin traktorilla päässä sitten ajamaan. Vaikka pehmyttähän nämä on. Mutta tuossa on iso kivi. Tuossa. Poukki ei enää polta puusin pelkki. Otto se pois. Tuossa. Minä tuota vähän kopelloin viime syksynä tuolla Kelfrillä, mutta se on niin iso puu on, että ei. Tai iso kivi, jotta ei se lähe. Ei se lähe kyllä. Tästä mennä se ajoura tuonne, niin sen varrella on puukasoja mulla viime syksynä tehtyjä. Minä kaavan tuon kuusen tuosta kaavan pois ja sitten tuota sitten pääsen traktorilla ajamaan tästä. Sitten tänne piässä traktori. Mä ei Kelfrillä ei lähe, tuo on iso kivi. Ja sitten tuota pyöräkoneella ei kehto kokeilla, se on tiellä on niin pehmyttä on tiellä, jotta tänne jos ajaa pyöräkonne, niin kuulostaa tiellä ensi kesää. Niin tuota sitten näitähän ja sitten tuossa päivän päälle niin ruveta lapikoneita niin käynnistelemään. Tuokki puu jo tästä tuosta pois. Lum on katkaissut tuohon lepään. On tätä raunion vartta, on tässä sitä kiveä. Joo. Tää tuota kuattu tuo puu kurrattu tuosta pois ja kahto sitten mitenkä tässä. Eikö on perkele hirvikärpä? No ei. Tuon radion johto on tuossa. Hiveellä minä arvelin, että se on jo hirvikärpä, niin jo otas. Niitäkin täällä saattaa olla. Saattaapi olla. Eihän se. Dolmari.käynti ja puun kuvattu. Näin siinä pitää tehdä.
Siitä lähti se. Tänne yritti tuo kokkura ottaa. Tämä olisi kyllä vaikka kuitupuuksi menevä, mutta pitää nyt ottaa polttopuiksi tuossa, kun tässä ajellaan. Kuitupuut on vielä tullut. Kerkii tekemään. Tuo kokkura onkin, sit se on laho. Kahtuu, pitäisikö se... Taitaisi paras olla lähteä tuolta... latvapuolelta pätkimään tuota. Jos tästä katkaisoo tuon, niin sen saa pialleen tuon koko... Pialleen saa koko tuon rungon. Vaan tuossa joutuu vaan könyvemmään tuossa rauniolla, mitkä... Mukavaa on se. Katsotaan nyt, miten siitä se levittää. Niinhän sinä käy, kun minä eppäli, eli se ei tuolla huipussa sitten paljon ollut loppujen lopuksi kiinni. Eli se tipahti ihan kun tuosta katkaisi, niin se tipahti pois. Eli tuommoisissa sen sopi kyllä pialle, jos olisi mennä vaikka tuota tyvestä liikuttelemaan, niin sen olisi sanonut niskansa tuolla. Tuompuu. Semmosta se on näin. Rotiiskoin.
tuo paskakuorto pois ja sitä pitäisi tänne traktorin kanssa tulemaan. Traktorin kanssa tulemaan ja kuotamaan no. Tai kuotamaan, kun tuota, hakemaan nämä puut tätä poikki. Selviisi. Selviis. Laho on perkelettu. Pitää vie polta pois. Otan tuossa enempikki. Enempikki noita lahoja on tuppennet. Aika paljon on tuossa noita polttopuita. Niin alokkaat pystyssä. On tuossa vähän lehtiä. Vähän elämä. Tänne äkkiä saa aina muutaman kurman polttopuu tuota mähtäkärikunnan puita, kun käy aina niitä kasvattelua tuossa ja käy sitten aina nokko pois. Niin muutaman mähtäkärikunnan saa puuta aika välillä. Päivän liehuu, niin se on polttopuita kasassa ihan mukaan. Äähän se ei. Pinotavarasaksit jäi pois. Kylläpä nämä teiltä löytyy sap kärrille, kun tullu, niin ajaa tähän ja nuo sap nokkia kyytiin. Kahto sitten, että onnistuuko tänne peruuttamaan yllensä jotain. Onko tämä miten pehmeä? Se on kyllä kivikkoa tuossa tuo pohja. Pitää sen näkyä, että ryppäkö tiellä. Onhan se neliveto tuo massikka. Siinä niitä nyt on. Aika paksuja, mutta laho on tuokki perkele. Laho.